Hyvää huomenta, arvon katsojat, ja sateesta tiistai-päivän. Nyt mun täytyy katsoa vielä, että miten tuo ääni toimii. Valitettavasti tämä äänihän toimii suurin piirtein täydellisesti. Tästähän voisi melkein laulut vetästä aamusta, mutta ehkä ei lähdetä siihen. Koska tänäänhän on se Peter Parkkonen ja Linda Lampenuksen esitys ja se on ihan mielenkiintoinen setti kyllä illalla. Oho. Joo, tässä juuri heränneenä ja no nyt jonkun aikaa ollut valveilla, varmaan tunnin verran. Kattelin vähän noita telkkarin. Huomenta vaan Laatukanava ja mukavaa aamupäivää. Tai kyllä tämä aamuun vielä menee. Aamupäivä on sitten 9 jälkeen. Näin, mutta nämä on tämmöisiä, mitä kukakin ajattelee. No ei nyt ihan varhaisaamua kuitenkaan, että 5-6 voisi olla semmoinen varhaisaamu. Mutta näitä määritelmiä voi tehdä minkälaisia tahansa. Tosiaan niin tämän päivän illallahan on Peter Parkkonen ja Linda Lampenius esiintyy ja kyllä mä sen ajattelin tänä illalla katsoa. Vaikka mä oon mikään Euroviisu-ihminen sillä tavalla, mutta onhan se mielenkiintoista. Nyt ne spekuloi jo sitä, että jos tulee ne Euroviisut sit Suomeen, että mikä talous ja kaikkea muuta. Et ei Herran Jumala sentään. Toki sitä varmaan pitääkin ajatella, mutta ei kai se vielä kannata miettiä. Huomenta Kuuko, joko sä oot liputtanut Lindan ja Peterin puolesta? Mutta sinänsä hienoa, että nyt sataa vettä tämä päivä, niin luonto herää nyt. Et kyllä tuossa niinku ajelin taas, niin noita hiirenkorvia koivussa oli, hiirenkorvia oli koivussa aika lailla. Ja kevään merkki, kesän merkki ja hienoa, että sataa ja sitten vaan aurinkoon, niin siitä se kesä sitten on. Siinä se sitten on. Vai onko kesä jo ohi, kun on 12.5. Joko se meni se kesä? Voihan se olla, että se meni. Se voi olla, että se lyhyestä virsi kaunis. Kuuko ei ole varma, onko kuunnellut jo sitä biisiä ainakaan loppuun asti. niin, nämä on näitä. Joo, kyllä mullakin alussa, kun se oli se karsinta, niin mä en kuunnellut loppuun asti, mutta oikeastaan mulla tuli herätys, että ne voi pärjätä, kun oli esitys sitten tuossa YouTubessa, missä ne teki sen esityksen, niin se on vähän niin kuin elokuvamainen se musiikkivideomainen. Kuinka sä oot enemmän haitarimiehi? No joo, Koukko. Et vaan olis hanurimiehiä. Mutta Laatukanavassa olet lehden kuvan perusta, oliko Tapparan paitsio. Mä en ole kattonut uutisointia, mutta sen mä tiedän, että Tappara vei tämän viimeisen pelin, mutta ei viimeisen pelin, vaan viimeisimmän pelin. Huomenta Petri Hourula. Mites Kemissä, tuleeko vettä vai mitä siellä tulee? Pohjois-Lapissa kai lunta tulee vielä. Niin joo, mä tiedän sen tuloksen, miten siinä kävi ja tiukkaa on ollut ja mä tiedän, minkä takia KK hävisi. KK lähti pelaamaan varman päälle, eli ne meinasi, että otetaan varman päälle kova puolustus ja sitten se unohtuu se maalinteko siinä.
Mä en ole katsonut peliä, tää on semmoinen pelkkä mutu vaan, myönnän sen suoraan, mutta epäilys oli, että KK lähti liian varmaan päälle. Alussa kun KK lähti pelaamaan Tapparaa vastaan, niillä ei ole mitään hävittävää. Se peli oli iloista, tulosta tuottavaa, mutta kun se sai 2 voittoa, niin sen jälkeen vedettiin jarrut päälle, että nyt vaan puolustetaan ja mennään sillä, niin eiköhän me tämä hoidetaan. Silleenhän sitä ei hoideta. Tuossa taas pelissä Tapparalla ei ollut mitään hävittävää ja sitten sen takia ne voitti. Mutta mä en tiedä yksittäisistä jutuista, että oliko joku maalipaitsio tai ei. Ainahan noissa tapahtuu semmoista, mikä... Kummas puolen laatukanava muuten olet? Oletko sä KK vai Tapparan? Jos kysytään eri kannattajille, niin on eri näkemys. Ja tuomarit tuomitsee ja tuomarit voi tehdä virheitä ja sekin kuuluu pelin juoneen. Ai Kuuko lyö huomenna satkun KK suoralle voitolle. No miksei. Mutta no joo, nythän KK:lla ei enää ole mitään hävittävää, niin KK voi pelata täysillä. Ai vielä ei vettä saada Kemissä asti. Mutta kotijoukkueelle ei näytä niin iso merkitystä olevan tuossa jääkiekossa. Vieraissa ne pelaa välillä paremmin. Se on just se asetelma, kun ei ole mitään hävittävää, niin pelaa tosiaan voitosta. Ai 2 alkaa 100 ja kestää 18 asti. 6 tunnin vesisetti, se on ihan hyvä, tekee kyllä luonnolle ja omalla tavalla, kun mähän on semmoinen aurinkoihminen, niin tuo vesisade on niin mukava, mutta tämmöinen kesäsade on ihan hyvä ja mä kutsun tätä ehkä nyt kesäsateeksi. Eli mutta mä oon sitä mieltä, että jääkiekossa ei ehkä niin iso merkitys noissa loppupeleissä ole siinä kotiedulla verrattuna jalkapalloon. Eli jalkapallolla, jossa kotietu on ehkä isompi etu kuin tuossa jääkiekossa. Eli se on varmaan se katsojen määrä on niin paljon pienempi jääkiekossa ja kaikki huutaa kurkku suorana, niin se ei ole ehkä niin iso. Mä en tiedä, onko muuten tuolla KK:lla erikokoinen kaukalo kuin muilla joukkueilla. Onko sillä joku merkitys? Jos KK:lla on isompi kaukalo, niin Tapparahan mahtuu paremmin pelaamaan siellä. Ja sitten toistepäin. Mä en tiedä, kuka tietää, onko KK:lla erikokoinen kaukalo. Ai kevät 8+7 Perämeri. Joo. Mutta päivän keskilämpötila sielläkin taitaa olla sen 10 luokkaa, että sehän se virallinen määritelmä, milloin kesä alkaa, kun päivän keskilämpötila on useamman päivän alkaa 10. Mä en tiedä mikä on useampi päivä, kai se on 2-3 päivää. Jos on +10, niin se on Mutta kyllä mä sanoisin, että niin kun, kyllä se nyt kesä on alkanut, koska mäkin on mä siirryin jo pääsiäisenä lyhyisiin kalsareihin, mikä on harvinaista. Yleensä se on mennyt lähemmäksi juhannusta, mutta mä siirryin jo pääsiäisenä, eli huhtikuun alussa siirryin lyhyisiin kalsareihin ja ei mulla oikeastaan palellu ja nythän mulla alkaa sortsikausi. Eli tuli haettu Prismasta tuommoinen uusi vyölaukku. Siinä oli tullut uusia nahkaisia vyölaukkuja. Te muut äijät, jotka käytätte vyölaukkuja, niin nyt kannattaa Prismas. Niitä ei kauan siellä ole, mutta sehän noissa oli ongelma tuossa vyölaukussa, että vatsan ympärys tai tänne, niin vähän oli kintiä mulle. Eli Pete, älä käy katsomassa, ei sovi päälle, sanotaanko näin. Mutta mullakin teki hieman, että sehän kertoo vaan, että täytyy hieman muutama kilo taas pudottaa painoa. Mullakin nyt vaihtelee tää sieltä. Tänään mä ajattelin olla ihan kalalinjalla, että ajattelin iFryerissa, Kirjo Lohta valmistaa iFryerissa tänään. Se olisi päivän ruokasuunnitelma. Mutta eilen tuli syötyä taas makkaraa ja jäätelöäkin ja muuta, että omalla tavallaan pitäisi joka hetki, mutta en mä jaksa mitään dieettiä.
Vete sanoi, että kevät tuli noin kuukautti aiemmin, kun yleensä tässä asiassa juttelimme äitin miehen kanssa reilu kuukausi sitten. Joo, mä oon samaa mieltä, että se tuli kyllä kuukauden etuajassa. Mutta se voi tehdä sitten Pete hyvin sateisen kesän myöskin. Ai Google kysyi, että onko semmoista olkalaukkoa koskaan kokeillut. No en ole kyllä, ei ole mun juttu se. Näillähän nykypäivän matkaajilla on se olkalaukko. Tuomas Kelalla on vaihdan alla ja mitäs näitä muita on, niin näen toi Kikipuolen rappioporukka, ne käyttää olan yli. Varmaan sen takia, ettei niitä viedä niitä rahoja. Mutta ei se mun juttu. Mä tykkään enemmän vuoilaukusta, että se on tuossa edessä se, mitä mä kannan mukana. Että en mä tuolla ulkomaillakaan kovin paljon kannan mukana, että mä laitan sinne hotellin säilytyslokeroon yleensä, mitä mulla on. Niin ei ole tullut kyllä mieleen. Eikö se ole vähän Kuuko naisten laukku se olkapää yli? Anteeksi vaan, mutta mun mielestä se on vähän niin kuin naisten laukku, käsilaukku. Eli tuo vyölaukku on selkeästi meidän läskien ukkojen äijien laukku. Sen takia sitä haukutaan. Muistakaahan se, että aika paljon kaikki semmoista, mitä keski-ikäinen heteromies käyttää, niin sitä haukutaan. Valkoiset tennissukat oli yhteen aikaan, mutta ne ei välttämättä ollut keski-ikäisen heteromiehen, ehkä ne nuorten jätkien vaate, mutta vyölaukku on aina haukuttu ja naurettu, ja mä en ole sen takia käyttänyt, mutta siitä huolimatta on käyttänyt. Ai Kuukolle olkalaukku punainen, niin vaaleanpuu pinkki. Vonhana on reppu selässä. Siis reppu olisi Vonhana hyvä, ja mä oon yrittänyt katsoa, mutta siinä on pieni ongelma tuossa repun kanssa. Eli nämä nykyajan reput on ihan perseestä suoraan sanottu. Että varmaan pitäisi semmoinen armeijan reppu käydä hakemassa. Ja ei sen takia, että leikkisi mitään sotilasukkoa, vaan nämä nykyajan reput, mä kävin monessa liikkeessä, mulla on aika leveät nämä hartiat. Siis, ja tämä ei ole mikään semmoinen, että pullistelen tässä, vaan ne on oikeasti aika leveät. Niin sitten kun tuon repun ottaa tähän, niin siinä repussa on ne levennykset noissa hihnoissa, niin se levennykset painaa tuonne kaulaan. Eli vaikka minkä kokoinen reppu on, niin se levennykset painaa tuonne kaulaan. Eli jos miettii, että mä laitan tästä yli, niin ne on siinä repussa, ne hihnat lähtee näin kapealta, sitten ne tulee tästä ja painaa tuohon kaulaan. Eli pitäisi olla semmoinen vanhanmallinen reppu, missä ne remmit lähtee vähän niin kuin sivummalta sieltä repusta ja tulee tästä näin, eikä mitään kaulahihnoja ole, niin semmoinen käy, mutta en ole vielä hyvää löytänyt sellaistakaan. Eli nuo repun hihnat estää minulta repun hankkimisen. Ja mulla on ollut, mutta ne on ollut tosi pieniä nuo reput. Joo, nahkaset remmit olisi hyvä ja ne lähtisi siinä repussa takaa niin vähän niin kuin näin, eikä näin. Eli se kun ne lähtee ihan vierekkäin ja sitten siinä on ne levennykset, niin hankaa kaulaan aika pahasti. Vanhanmallinen reppu, niin sanottu perunasäkki. Joo, näin on. Se on näin. Että ne on niin kuin liian pieniä. Sitten monesti nuo reput on sisällöltään liian pieniä, niin se on ihan naurettavan näköistä, kun me heitä. Se on vähän niin kuin käsilaukku olisi tuossa selässä. Ja mulla on oikeasti nämä hartiat aika leveät, että se niin kuin tekee niin typerän näköiseksi sen repun. Mutta tästä kun tuli puheeksi, niin mun täytyy käydä kyllä armeija jossain, olisiko siellä sitten. Tosin nykyään armeijaukotkin on niin pienikokoisia, että, niin mentiin. Arto Korvaari sanoo, että harvinaisen älykästä aamupäivää kaikille. Niin, täällähän on tekoälyllinen aamupäivä. Kuuluu rinkka selkää ja paanalle. Niin mitä, siis joo, mutta tossahan on vyölaukussa hyvä, että siinä saa kaiken tarpeellisen mukaan, se on tuossa edessä. Eli ainut on, kun käy kusasemassa, niin päätyy noin sivuun se siirtää, se on ainut ehkä huono puoli. Onko vyölauku ainut huono puoli, kun käy kusasessa, se joutuu siirtämään tänne sivuun? Onko se ainut huono puoli? Muutenhan se on melkein täydellinen asuste.
Mä muuten kävin Laatukanava kattoon tuolta XXL serareppuja, niin siellä oli sama ongelma, että niissä on ne vahvistehihnat käy tuohon kaulaan osuu. XXL oli. Siellä kävin etsiä reppuja, ei sielläkään ollut. Aika pieniä reppuja sitten se hihna meni tuohon kaulaan. Taitaa nykyään erärepuissakin olla vähän sama ongelma, että tehdään se vahvennusosa tuohon. Mä en tiedä miksi se muuten tehdään, entisaikaa ei ollut. Kuuko kysyy, että etkö kusekaan istuvalta? No en kyllä kuse. Eikö se ole tyttöjen hommaa, Kuuko? Mä katsoin ennen semmoinen Pikku-Pietarin piha, niin sehän oli ylpeä, kun se oppi kuseen seisaltaan, Pikku-Pietari. Jos ette tiedä, niin kattokaa Pikku-Pietarin piha, mutta kyllä mä oon aina harrastanut seisalta kusemista. Joskus se on vähän tullut häilivää, tietysti jos on tullut vähän rommia otettu liikaa, niin siinä on ollut sitten seisoma-asento. Ei ole välttämättä kestänyt loppuun asti aina, mutta joo, kuitenkin. Mutta onhan se totta, että jotkut lihavat miehet hän käy istuvalteen kusella. Käykö Ari Korva pissaamassa istuvalteen? Entäs Petri Hourula? Et monesti on, jos on iso maha ja muuta, niin sitten monet käy istuvalteen. Ei mun vielä niin iso, enkä mä oikein tiedä, niin se ei ole se mun asento siinä niin hyvä, että joo. Nämä on tämmöisiä yksilöllisiä juttuja. Mutta onhan sitä Kuuko semmoisia naisiakin, mitkä käy kusasemassa seisaltaan. Tiedä, onko sä kuullut tämmöistä? Mä en tiedä, onko siellä päin liikkunut sellaisia naisia, mutta kyllä niitäkin on. Pete on sanonut, että Rautaruner ei todellakaan. Ari Korva kusee istuvalta. Ari Korvalle käy kaukki asennot tällä vartalolla. Tarkoittaako se Ari Korva, että myöskin makuasento on repertuaarissa? Oi. Joo, mutta ei tietenkään tuomita jokainen tavalla, eikä siinä on istualta, jos käy, niin ei niin paljon mene lattialle sitten. En tiedä. Oho. Ari Korva käsiseisolla en kuse. Niin, käsiseisonta, tarkoittaako se, niin mitä se nyt sitten tarkoittaakin? Jotkuhan käy kusaseen silleen, että ne nojaa toiselle kädellä siis seinässä. Jos te käytte vaikka tuolla yleisissä WC:ssä, jossain ABC:llä tai jossain, niin katsokaapa tarkkaan, niin siinä näkyy kämmenenjälki siinä WC-pöntön yläpuolen seinässä, että jotkut ottaa tukea siitä. Omalla tavalla se on ymmärrettävää, koska monesti pöntöllekö menee tilaa vähän, niin sitten jos ei oikein pituutta riitä, niin se vähän tippuu siihen eteen, niin omalla tavalla etusuuntaan nojaamalla, niin saa kädellä tukeutettuna hyvä asenne. Ari Korvalla käsi seisonnassa, niin ravistaminen hankala. Niin. Mutta on näissä semmoisia mielenkiintoisia juttuja kyllä ihmisen elämässä. Mutta kyllähän toi naiselle on hankalampaa, jos miettii noi yleiset vessat matkallakin on aika kauheassa kunnossa ja naiset joutuu aika usein istualteen menemään. Niin mutta kuten sanoin Kuukolle, jotkut naiset käy seisaltaakin kusella. Tuolla kun kävi aikoinaan Viipurissa, joskus tuli käytyä, silloin kun se oli vielä suurin piirtein Venäjän vallan alla, niin siellähän on tapana, että ne menee seisomaan siihen WC-reunalle, naiset, ja se on ihan ymmärrettävää kyllä. Varmaan tapahtuu Suomessakin, jossain on joskus ollut kengänjäljet, tosin miesten vessassa, mutta ilmeisesti miehet tekee samalla lailla, että ne on niin likaiset ne vessan reunukset, että ne
käyvät siinä seisaalta. Meikäläisen tasapaino se olisi mahdoton tehtävä. Mitä Ari Korva, jos sä menisit vessaan ja pitäisi siihen reunukselle mennä seisoon ja siitä toimittaa tarpeensa, niin onnistuisiko se? Ari Korvalla tänään pääpäivä Illemmalla. Mikä se sellainen pääpäivä on? Mikä on pääpäivä? Oh. Joo, mutta tuossa mä oon ajellut paljon nyt autolla taas ja tekoälyn kanssa jutellut matkalla. Ja mullahan tuli tuossa eilen video, kun menin tuossa Kurun kautta Vaskikulmaan. Ja siinä monta kertaa tekoälyn kanssa keskustelin matkalla ja sekä menestyksellä että vähemmällä menestyksellä ja niin edespäin. Ja nyt mä latasin tuossa just eilen, niin tulee toi Alavustuuri, Alavuksen keskustan läpi Tuurin kyläkaupalle tulee video. Mä varmaan laitan tuossa iltapäivällä sen näkyviin sitten. Ja mikähän mulla vielä tuolla on Vimpelissä ajoja ja Vetelissä, nekin tulee tuossa myöhemmin. Mutta sitten mä otan taas lisää noita, että muistakaa kommentoida myöskin noita ajeluvideoita. Ari Korvan flunssa Toipilas. Niin ja, ai jaa, pääpäivä juodaan humalahakuisesti. Minähän en noista tiedä, kun mä olen lopettanut alkoholin käytön kokonaan tuossa pääsiäisenä 4. päiväkö se oli, huhtikuuta, ei toukokuuta vaan huhtikuuta, niin mä tein päätöksen, että mä en ota alkoholia, mä en tarvitse sitä mitenkään. Mutta en mä ole millään niin katkolla eikä mitään tämmöistä raittiina tai muuta. Mä en vaan ota alkoholia. Eli mun mielestä tipaton ja tämmöinen määrittelee ja jotenkin luo paineestaan, mutta sitten kun ei ota, kun ei tee mieli, niin se on hyvä tapa tuon alkoholin kanssa. Ari Korva ottaa viinoa ja kaljaa. Ai, paha juttu. Mutta en tuomitse tietenkään, eihän se minulta ole pois. Ja omalla tavallaan, kun mä tein ton päätöksen tuossa pääsiäänä, että mä en ota alkoholia, niin mullahan siis oli vähentynyt aika paljon toi alkoholiotto. Tuossa pari vuotta sitten tuli kipattua kyllä vähän liikaa, että se on selkeä, kun oli näitä multilive-lähetyksiä, niin sitten tuli vähän siinä otettua että oma tavallaan myöskin seuran vuoksi ja niin edespäin, mutta siitä mä pääsin onneksi eroon ja se olisi vienyt kyllä turmioon se että tuossa multiliveissä keikkuja ja ryyppää, niin se vie kyllä ihmisen turmioon. Mutta mä irtauduin siitä ja lopetin sen, kun mä koin, että se ei ole mulle hyväksi. Ja sitten alkuvuodesta mä oon tosi maltilla ottanut, muutaman kerran tänä vuonna ottanut alkoholia, mutta pääsiäisen mietin, että miksi mä otan niitä muutamaankaan kertaa. Ari Korma sanoi, että en ota lukuhäiriö juontajalle. Niin, se voi olla. Se lukee, että olen flunssa Toipilas ja viinoo kyllä. Ja kaljoo. No eikö toi nyt tarkoita? Viinoo kyllä on ja kaljoo. Niin joo, eihän se lukenut, että sä otat joo. No niinhän se joo, okei. Eli sun on alkoholia, mutta sä et nauti sitä. Alkoholi on nautintoaine, kyllä kieltämättä. Tuossa on yksi asia, mikä mä oon miettinyt siis monta vuotta jo, että pitäisi mennä joku päivä ihan lähtemällä lähteä kalastamaan. Sitä mä oon miettinyt. Mutta kyllä se on vaikeaa saada itsestään irti sekin, että mulla on monta onkeakin mä oon hankkinut ja sitten ne on ollut varastosta ja mä oon heittänyt pois ja taas mulla on ongeton hetki ja sitten mä innostun, käyn hakemaan ongeen jostain ja sitten tulee joku muutostilanteessa, mä pääsen varastoon tai kaappiin ongeen ja sitten tuhotettua sitten. Ari Korvalla on munatkin. Onnittelut Ari Korva, että on munat säilynyt kuitenkin.
Onko niillä käyttöä muuten kuin noin niin kuin esteettisessä muodossa? Mutta joo, järjen ääni on ollut 22 vuotta ilman alkoholia. No se on kyllä hyvä setti sekin, että rahallista säästöä ja henkistä ei voi edes tietääkään, että se on pitkä aika. Oliko sulla järjen ääni paha viinaongelma sitten, kun sä oot noin kauan ollut ja muistat 22 vuotta? Toki mähän on semmoinen, että mulla oli tuo tupakan polttokin, mä yritin opetella sitä vuosikaudet ja se oli aina yhtä typerän olosta ja typerän näköistä, kun oli se tupakka suussa. Ja sitten ei ollut kulkuneuvoa, niin silloin me lopetettiin tupakan poltto ja pistettiin rahat, ostettiin osiksella mersuja. Se oli hyvä päätös. Siihen loppui tupakan poltto ja ei ole kyllä tehnyt mielikään. Ja sitten järjenä, niin se on vähän semmoinen juttu, että kuinka nuori, jos olet nuori 2-30 ja tottunut käymään vaikka ravintolassa, niin se on paljon vaikeampi alkoholista luopua, koska sehän tuo tietynlaista sisältöä siihen ravintolassa käymiseen. Mutta mä itsehän en käy ravintoloissa, niin ei mulla silloin sitä, en mä ole ikinä pussikaljajuoja edes ollut. Että. Jari, sä teillä on ongelma, että tässä on vaan vähän pitkäksi venähtänyt tauko. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu. Niin, arvoisat katsojat, muistakaa liittyä jäseneksi. Voit tukea kanavan toimintaa liittymällä jäseneksi tai Supersatin kautta. Ja tuossa ajatuksena se, että kun mä teen nyt näitä ajeluvideoita ja näitä kesävideoita, niin se vähän lisää sitä intoa ja muuta liikkuu tuolla, jos jäsenet tukee. Mutta toki en mä lopeta sitä kokonaan kuitenkaan, että siinä mielessä. Ja tosiaan niin kuin jäseneksi liittymällä, niin rahat menee ja maine kärsii, että se on selkeä. Ainakin rehellisesti mainostettu. Siinä ei ainakaan ole mitään epäselvää. Ja mitäs siitä vielä sitten? Ai niin, nyt ei muuten live mene kikin puolelle. Se vaan vaati sitä kikkailua ja muuta, niin siinäkin voisin tehdä tuossa joku päivä taas. Se on vähän sellaista, että molemmat on hyviä palveluita. Nythän niillä oli joku Parshause vai mä en osaa, Parkhause, mikä se on, Packhause. Mä vaan katoin, tuossa oli joku ilmoitus, että Jetro voitti Packhause ja saiko se 50 000 rahaa. Pete sanoi, että nyt ei tekoäly päästä mun viestejä läpi. Okei, mitähän se tekoäly nyt siihen pistää hanttiin? Joo, se on välillä tässä satissa, niin toi on niin tiukkana toi tekoäly, mutta eihän sille mitään voi. Mutta joo, Jetro ilmeisesti, voittiko Jetro ton Packhause? Mikä se nyt nimeltä, mä en välttämättä osaa lausua. En ole seurannut sitä, mä muutaman kerran katoin, kun avasin tuon kikin, niin se suosittelin, niin Jetro voitti. $52 500. Liikemies Jetro Rooster, joo. No niin. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Tossa. Liikemies Jetro Rooster voitti Packhause-sarjan. Hänen lopullinen voittoputtinsa oli 52 500. Eli tässä me näemme taas, että raha menee rahan luokse. Ei siinä sen kummallisempaa. Ai Ari, joo, alkoholi ja Aria ei saa mainita samassa lauseessa. Niin. Mitäs miettii, että teille herättää, että Jetro voitti 52 500?
Mulla tulee muutama ajatus mieleen tässä. Mä kerron omat ajatukset ja teillä on varmaan omat ajatukset, mutta mulle tulee muutama ajatus mieleen. Ensimmäinen ajatus, mikä mulle tulee mieleen, kun Jetro voitti 52 500, niin meneekö ne ulosottomiehelle vai maksetaanko Jetrolle riihikuivana käteen? Toihan on KIK-palvelu, niin sinne ei varmaan ulosottomies pääse niin väliin. Eli 52 500, niin Jetro tekee taas paljon matkaa sille rahalla. Niin Järjenäiset ei voittorajat taida mennä verovelko, ei varmasti mene, että sehän KIK-palvelu maksaa sen eri kautta ja niin edespäin. Ja ei siinä mitään, Jetro on voittonsa ansainnut, koska mä mietin sillä tavalla, mitäs mieltä sä oot Järjenä ja Ari Korva ja Petri Hourula, jos siteeramme tätä yhtä musiikin tekijää, kuka muu muka? Eli tämä mun mielestä olisi hyvä kysymys, niin kuka muu muka? Eli kyllä se, ainakin muutaman kerran mä katsoin, kun mä menin kikkiin niin menin sinne ja katsoin muutaman kerran, niin kyllähän toi Jetro on ansainnut sen, että se oli selkeästi värikkäin, puheliain ja semmoinen viihdyttävin henkilö tuolla. Se on kyllä ihan selkeä. Eihän siellä ollut ketään muut oli semmoisia tyhjänpäiväisiä tupettajia siellä, niin kyllähän Jetro on tähti. Kuulkaat Espanjan tili, eiköhän saa itsellä? Niin, saa varmasti, joo, se on näin. Ja kyllähän Jetron rahaa pitää tehdä, kun jostain se täytyy saada matkarahat ja ruokarahat. Järjen äänsät onhan Jetro Supliikki tarinan kertoja. Niin no Jetro on niin sanottu tähti, eli TV-tähti ja elämän sankari ja ties mitä, että verrattuna noihin muihin. Eihän tuolla ollut kellään mitään persoonaa Jetroon verrattuna, että se oli ihan selvä. Mutta sitä me ihmettelen, että katsojat sitten äänestivät, että yleensä katsojat on kateellisia tuommoisille Jetron tyylisille, niin se ei vaikuttanut tossa. Kato se Emelikin, mitäs helvetti sä oot Puolassa teet, Emeli? Niin, Puolaankin voi matkustaa, ei mulla ole kyllä mikään suosikkipaikka Puola, mutta kyllä sielläkin varmaan voi ihan hyvät matkustusmestat olla. Kuuko sanoi, eikö se nyt jonkin suomalaisen teeman taas juontamaan? No periaatteessa Jetrohan tekee noita YouTubeen ja kun se tekee Twitch-palveluun, tekee noita matkasettejä. Eli joo, kyllä mä sanoin, että Jetro on ton voiton ansainnut. Kyllä Jetro oli ehdottomasti viihdyttävin, ellei viihdyttävin henkilö. Olihan siellä toki Amanda Harkimokin, mutta hänelle ei se ulosanti ole kuitenkaan ihan samaa luokkaa. Järjen ääni toivottaa mukavaa reissua. Emil, Danskissa ollaan 1 päivä vielä aikaa lomalla. Oletko käynyt Emeli tuolla keskitysleirin kattoa? Eikö se siellä Puolassa ole? En mä tiedä kyllä, onko niissä mitään kattomista nykyihmisille, en osaa kyllä sanoa. Että se oli sitä aikaa. Tuossa muuten liittyen vähän tuohon Auschwitziin tai tämmöiseen paikkaan, niin ennen kaikki tiet veivät Puolaan, varsinkin sota-aikana. Mutta nyt jos mietitään tätä itse vankeusjuttua, niin tämä Anneli Auer ja Jens Kukka on vapautettu syytteistä. Ja yllätys, että Suomen oikeuslaitos on oikeuslaitos, se tässä yllätti. Eli kyllä mä jo epäilin tätä Suomen oikeuslaitosta. No, kuitenkin Anneli Auer ja Jens Kukka on vapautettu ja nyt he saavat niin sanottua koppikorvausta. Niin mikä on ratkaisu meidän päättäjillä? Oikeuslaitos on toiminut väärin
ja he saavat lakisääteisen koppikorvauksen. Ja nythän tässä kävi sillä tavalla, että meidän hallitus yrittää saada koppikorvaukset pienemmiksi. Eli toisin sanoen, jos ne mietitte, että meidän oikeuslaitos toimii väärin, ja silloin kansalainen saa koppikorvauksen, kun se on syyttömänä ollut vankilassa. Sehän on ihan oikeustajun mukaista. Niin nyt meidän hallitus on päättämässä, että niin sanottu koppikorvausta pienennetään. Eli toisin sanoen syyttömänä istumiset ei saa enää semmoista korvausta siitä syyttömyydestä, että ihmisen elämän tarkoitus taas huononee. Ja mun mielestä se on ihan perseestä kyllä. Oikeuslaitos pitäisi olla niin hyvä, ettei syyttömänä tuomita. Toki niitä on aina ollut syyttömänä tuomittuja. Suurin osa on kyllä syyllisiä, ainakin osittain, mutta hallituksen ratkaisu ei ole tehostaa oikeuslaitoksen toimintaa, vaan hallituksen ratkaisu on pienentää koppikorvauksia. Et kyllä tämä on mielenkiintoisia nämä meidän päättäjät. Petri Huolesta ei taida meidän kansanedustajilla oikeuden tajun tuntoa, mutta eihän me voida kansanedustajia syyttää, koska kansahan on valinnut sinne. Eli siis kansanedustajat on meidän kansan peilikuva, kai te sen tiedätte. Morjesta vaan Pekka Vesala, tuleeko siellä vielä vettä vai oletteko säästyneet vesisateelta? Tai säästynyt, eli se on hienoa, että sataa. Mutta kyllä tämä on mielenkiintoista, kun ajattelee näitä asioita, että tosiaan jos oikeus toimii väärin, niin hallitus ei halua tehostaa oikeuden toimintaa ja valvontaa, vaan pienentää koppikorvauksia. Oi vitsi. Kyllä te mietitte niin kuin Anneli Auerin ja tämän Jens Kukan, varsinkin Anneli Auerin tapausta, niin kyllähän siinä koko elämä on vedetty niin kuin penkin alta. Onko se oikeudenkäynnit kestänyt jo 20 vuotta ja niin koko elämähän siinä on vedetty penkin alta. Nyt ne vauhdottaa vain, että kuinka paljon saa rahaa, mutta ei se korvaa sitä. Mietti, se on menettänyt se on menettänyt miehensä, koko perhe-elämänsä ja suurin piirtein istunut vankilassa ties kuinka monta vuotta. Niin toi rahamäärä ei tietenkään korvaa sitä, eikä sillä saa elämäänsä takaisin, mutta kyllä se edesauttaa jonkun verran. Ainakin hoitaa näitä traumaattisia asioita, mitä tuossa tekee. Pekka Vesän mielestä, eikös kaikki vankilassa istujat ole syyttömiä, jos ehkä kuunnella. Niin, no se on kyllä totta tietysti näinkin, mutta jotkuhan Pekka Vesala on oikeasti syyttömiä. Eli olihan Pekka siellä laivoilla aikoinaan se laivaoikeus, eikä sekään aina ihan rehellisesti toiminut. Eli pistettiin lankulle kävelee. Nythän oli joku juttu tuossa, että se ei ole totta, täysin totta se lankuille, että laitettiin kävelee. Mutta en mä tiedä, muutetaanko sekin nyt meidän historiassa, sitä ei ole tapahtunut. Sittenhän oli se kölin alta vetäminen, mikä mun mielestä kyllä aika rankka juttu sekin. Eli laivan kölilanta vedettiin köydellä ja se oli semmoinen, oliko se nyt viimeinen varoitus Pekka Vesala kölialta vetäminen ja seuraava oli sitten lankulta kävely, mutta nyt oli joku tutkimus taas keksitty, että se ei olisi se lankulta käveleminen ollut oikeasti niin kuin täysin totta, mutta en tiedä. En ollut laivalla ja en ollut laivalla ja onko siellä laivoilla semmoinen lankku, mikä voi työntää tarvittaessa, en tiedä. Sehän vaatisi, että laivalla olisi mukana semmoinen lankku, mitä pitkin pystyy kävelemään, mutta en tiedä, onko siellä laivalla lankku. Petesat kansa ei tiedä, mitä valitsee. Miten sä voit, siis toi Petri Horla noin sanoa? Koska silloin kun alkaa ne äänestykset, niin meillä on hyvin vahvoja mielipiteitä, jokainen touhottaa, miten pitää äänestää, niin miten niin ei tiedä? Eli ne, jotka tietää, ne ei äänestä ollenkaan. Ja sitten ne, jotka tietää kans paljon, niin ne äänestää. Tämä on vaikea.
Hyvin harva sanoi, että en tiedä. Joku sanoi, että en tiedä, ketä äänestää. Se on toki totta, mutta se on hyvin pieni ryhmä. Kyllä on vankat mielipiteet. Osa sanoi, että en äänestä ketään, koska ne on kaikki samaa soopaa, niin kuin minäkin sanon. Sitten on tämmöisiä hyvin vahvoja mielipiteitä, ketä äänestää ja ketä pitäisi muidenkin äänestää. Pekka Vesala sanoi, että onko liian pieni väkiluvultaan kansa ja edustajia liikaa eduskunnassa. En mä usko, Pekka Vesala, että niitä liikaa on, koska kyllä se, että niitä on enemmän, niin tuo semmoista tietynlaista demokratiaa enemmän. Mietipä, jos niitä olisi vaan parikymmentä niitä päättäjiä, niin sitten kun osuu sopiva kerma sinne, niin kusessa ollaan. Toki ollaan nytkin, en mä sitä sano, mutta en mä tiedä, vaikuttaako se sitten, että niitä olisi paljon vähemmän. Mun mielestä se edustajien määrä on aika hyvä, mä oon sitä mieltä. Eli kyllä siinä jo tulee vaihtelevuutta, mutta monesti mä ihmettelen, kun mä oon katsonut näitä eduskunnan istuntoja, niin siellä on sitä porukkaa, niin mä oon miettinyt, että miksi noi on äänestetty sinne. Sitä mä oon kyllä miettinyt monesti. Siellä on paljon myös edustajia, jotka ei suutaan avaa koskaan. Ne vaan istuu siellä, ottaa rahat pois, pelaa kännykällä jotain Tetristä. Huomenta, Katja. Tietääkö Katjan mielestä Suomen kansa, miten pitäisi äänestää? Suomessa on valitettavasti semmoinen asia, kun meillä on kyllä hyviä, ajatuksiltaan hyviä ihmisiä, mutta kun ne pääsee valtaan, niin se valta sokaisee heti kyllä. Pekka Vesalan mielestä pitäisi erota Natosta ja luoda uudet kauppasuhteet Venäjälle, eli lopettaa uhoaminen. No tässä me ollaan, Pekka, kyllä täysin eri mieltä, mutta ei täysin eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että NATO oli Suomelle hyvä asia, koska Venäjä on täysin vastuuton toimija, eli siihen ei voi kyllä luottaa. Mutta siinä mä oon samaa mieltä, että nuo kauppasuhteet pitäisi palauttaa ja lopettaa uhoaminen. Mä oon samaa mieltä, mutta Natosta ei pidä erota. Että se oli oikeastaan Suomelle erittäin hyvä asia, että se antaa turvallisuutta. Mutta toi uhoaminen pitäisi kyllä lopettaa. Mua itsekin ottaa pattiin, kun ne uhoo tuolla koko ajan. Että se on selvästi niin kuin kaivetaan verta nenästä. Ja nyt kun ollaan Natossa, niin sitä verta kaivetaan enemmän vielä. Mutta kyllä, Pekka, se valitettavasti menee siinä, että maailmassa pitää puolensa valita, koska sen huomaa näissä kaikissa sodissa ja muissa, että siellä pitää se puoli valita. Ja jos Suomi olisi valinnut Venäjän puolen, niin se ei olisi kyllä hyvä asia ollut, minun mielestäni. Katja ei tiedä, aina äänestetään väärin. Niin, Katja, oletko sinä äänestänyt väärin? Sen myöntäminen on ensimmäinen askel kehitykseen. Mutta no mä äänestin silloin yhdessä vaaleissa itseäni, niin no ehkä mä äänestin väärin, en tiedä, ei sillä ole mitään merkitystä. Petri Hourula on Katjan kanssa samaa mieltä. Onko Petri Hourula vielä perussuomalaisten kannattaja? Vai onko sulla jo takki kääntynyt siinä suhteessa? Persut pettää aina, eikö se ole se Kepulta peritty sanonta? Mutta omalla tavalla perussuomalaiset nousi sillä tavalla, että vaikka se on porvaripuolue, niin ne houkutteli köyhää kansaa äänestään. Ja sairaita ja köyhiä houkutteli äänestää. Ne on kyllä pettänyt, nämä sairaat ja köyhät perussuomalaiset, mutta rikkaita ne ei ole pettänyt. Vete ei kuulu mihinkään lohkoon eikä lahkoon. niin, okei. Mutta joo, perussuomalaiset petti kyllä tämän köyhät ja sairaat. Et se on ihan selkeä asia. Siinä jos joku väittää muuta, niin puhuu soopaa. No ehkä ne perussuomalaiset on sitä maahanmuuttoa ja muuta tämmöistä kehitysapua hillinnyt. Se voi kyllä olla, että siinä mielessä varmaan pitänyt sitten puheita ainakin jonkun verran. Mutta kokoomus on selkeästi pitänyt lupauksensa ja hyväosaisten asioina vienyt eteenpäin edelleen. Että kokoomus on yksi harvoja puolueita, mikä pitää äänestäjiensä
äänestäjiensä puolta loppuun asti. Mutta meitä on harvaa, meillä on Suomessa aika vähän kuitenkin porukkaa, jotka pystyvät kokoomuksen jäsenenä saamaan sitä hyötyä, mitä tämä kokoomus tuo kannattajille. Mutta sitäkin kuitenkin on, että kokoomus on vuodesta toiseen mukana ja välillä se aina pääsee tuonne vallan kärkeen. Mutta ei kai tässä Suomessa ikinä asiat niin hyvin ole, että kaikki on sanonut, että onpa asiat nyt hyvin. Ei se varmaan tapahdukaan. Suomellahan on aina semmoisia jos sanotaan, että Linda Lampenius ja Peter Parkkonen, menee eteenpäin, niin sehän olisi sitten semmoinen kevätjuhla Suomessa. Pekka Vesala, runnari, sanoi, ettei politiikka kiinnosta. Mites nyt? No ei se kyllä kiinnosta mua, mutta voihan siitä puhua. Eihän mua kiinnosta istuvalteen kuseminenkaan, mutta siitäkin mä pystyn puhumaan. Eli tämä on vähän semmoista, Pekka, sä vedät nyt niin kuin mutkia suoriksi, että ei mua kiinnosta kurrimaitokaan, mutta kyllä mä siitä voin puhua. Eli kyse on niin kuin lähinnä siitä, että mikä on se oma agenda. Eli mä en ole poliittinen henkilö. Eli mulla ei ole yksittäistä mielipidettä johonkin politiikkaan, enkä ole aktiivinen politiikassa, koska se ei mua kiinnosta. Mutta toki mä voin siitä puhua, jos se voi olla, että se katsoja kiinnostaa enemmän, niin se olisi aika rajattu, jos ei mistään voisi puhua. Eli se ei niin kuin lisää mitään. Kuusa, nyt oli kyllä vuoden vertaus. Näin se on, Kuuka. Eli eri asioista voi puhua. Ei mua uskontokaan kiinnosta tippaakaan. Mutta kyllä mä siitä puhun, niin aikoinaan mä olen jopa lukenut Raamatun 2 kertaa, mitä Ari Korva ei usko vieläkään, kun Ari Korvalla se usko välillä horjuu vähän, mutta mä olen lukenut Raamatun 2 kertaa, mutta ei mua uskonto kyllä kiinnosta. Sama on politiikan kanssa. Totta kai pitää ottaa jonkun verran selvää, että voi sanoa, ettei se kiinnosta, että ei sitä muuten. Pete, saat ainahan puhua voi, kyllä se näin on. Pekka Vesala, politiikka yhteistyöasioita hoitamista, ei omien. No juu, mutta eikö se mene niin kuin 1+1? Pete, saat Arilla ei usko horjua. Joo. Mutta sitten mä olisin, Pekka, kiinnostunut politiikasta, jos mä niin valitsisin jonkun puolueen tai lähtisin jopa äänestämään jotain valitsemana henkilöä, niin sitten voisi sanoa, että politiikka kiinnostaa, mutta ei se kiinnosta, että se on ihan perseestä. Ja ei mua urheilukaan sinänsä kiinnosta, jääkiekko, vaikka mä puhun siitä väliin, niin kuin tänäänkin avattiin tästä KK Tappara tilanteesta. Niin avattiin keskusta, mutta ei mua kyllä silleen kiinnosta toi kovin paljon. Se on vain yksi puheenaihe monien joukossa. Ja niin jalkapallossa mua kiinnostaa toi Englannin liigan vakio 1, se mua kiinnostaa, se on niinku selkeä. Mutta ei Premier Fantasy niin kovin paljon, Premier Fantasy kiinnostaa jollain tavalla, mutta itse Premier Liiga ei kyllä niin paljon. Eli nämä on tämmöisiä painopisteitä. Ja sitten tosiaan kun minua kiinnostaa Englannin liiga, mä puhun vanhasta liigasta, se on Premier, mutta jos mä puhun siitä, niin minua kiinnostaa tuo vakio 1, se on kiinnostava peli. Pelillisesti kiinnostava, mutta ei mua kaikki Veikkauksen pelit kiinnosta, mutta vakio 1 kiinnostaa. Mä oon sitä harrastanut niin monta vuosikymmentä. Se mua kyllä kiinnostaa. Ja Mutta yleisesti ottaen ei mua jalkapallo niin paljon kiinnosta, että mä katsoisin jotain maaottelut. Ainut poikkeus on ne maailmanmestaruuskisat, että niissä mä oon katsonut monta peliä. Eli jos jalkapallosta puhutaan, niin se on nimenomaan tämä vakio 1 ja maailmanmestaruuskilpailut, ne mua kiinnostaa, mutta muuten ei juurikaan. Ja sitten kun siellä on tämmöisiä paskoja suosikkia kuin joku Messi, niin se mua ärsyttää. Kyllä Ronaldo on sentään Ronaldo.
Jumalauta, siinä on hieno mies, hieno pelaaja. Messi on saanut paljon vihaa siitä, kun se on komea ja hyvä käytöksinen ja muuta. Et Messi on sitten taas semmoinen puskassa viihtyvä. Mitä mieltä te olette, kumpi on parempi tai mukavampi jalkapalloilija, Messi vai Ronaldo? Mikä on teidän katsojien mielipide? Mä itse olen Ronaldon kannalla. Petri Hourosat, niinhän se pitäisi mennä, mutta ei se aina mene. Pekka Vesala ei mitään poliittista puolueita, en ole koskaan äänestänyt, 71 vuotta olet tyytyväinen. Niin. Pekka Vesala töitä, kun tekee, niin aikaa turhille ajatuksille. Niin, ne on vähän kaksijakoisia juttuja. Sehän on hyvä, että on työtä, mistä saa rahaa ja ei ole liian huonot työolosuhteet, niin sehän on se monen unelma, mutta monesti se ei mene näin. Silloin kun työtä tehdään, mutta palkkaa ei enää makseta, niin silloin se on jotain, siihen täytyy tehdä. Ja Pekka Vesala ei tiedä mitään jalkapallosta, KTP on rauta. Joo. Mikähän muuten KTPn tilanne tällä hetkellä? Missähän se yleensä seiluu? Sehän on joskus ollut pääsarjan joukkue. Palloliiton tuloslista. No, kielletään sitten evästä. No tästä tulee vaan huuhkajat koko ajan, ihan perseestä. Aikuisten valtakunnalliset sarjat, olisikohan se täällä? Kielletään taas. Jalkapallo. Pete sanoi, että kepsi jyrää, vaikka innossa pelasinkin. Katsotaan, onko kumpikaan ykkösliigassa. Jumalauta, että on vaikeet. Ei ole, ei mitään. Täällä vaan pelit tulee, mutta sarjataulukko, onpa nyt, kyllä sivut on perseestä sua. Tilasto. No tosta löytyy. Eli ykkössarja, Japs Jippo, Pallokerho, KTP on 4. ykkösliigassa, Haka, Käpä, Eekkenes, MP, SJ Akatemia, HJK. Pallokerho on pelannut ihan hyvin, 3 voittoa, 1 tasapeli ja 2 tappioa. Järvenpää johtaa. Kyllä, mutta katsotaan Kemin into. Siellä on voimistelukin, Pete. Side close. No niin hyvin alkoi tämäkin. Kemin into jalkapallo. Perustettu 1907. 1934 miesten jalkapallo. Sauvonsaaren kenttä. Täällä on kuvakin. Ei näy Pete kyllä tässä kuvassa. Ai se on vuodet 69. On se pelannut ykkösdivisiossa vuonna 76. Joo. 3. divisioonassa pelannut. Kemin Innon miesten jalkapallotoiminta päättyi syksyllä 1985.
Eli Peti 85 on päättynyt Kemin Innon jalkapallotoiminta. Kemin Innon miesten jalkapallotoiminta päättyi syksyllä 1985. Eli silloin tuli Kemin pallotoverit. Pete lopetti, niin seura loppu saman tien. Pete vika. Kipsi. Se on niinku Kemin pallotoverit KPT. Se on vähän mikään kuin toi Pekan KTT, mutta kirjaimet nykyisin keskittynyt juniori- ja harrastetoimintaan. KP85 fuusioitui Kemin palloseuraan. No kyllä on monen mutkan takana mennyt tämä. Ei sekään taida olla toiminnassa. Perustettiin PS Kemi Kingsi. Nythän siellä on PS Kemi Kings. Miesten edustusjoukkue pelasi viimeksi kaudella 23 kolmosessa. Palloseura Kemi, PS Kemi. Se on PS Kemi täällä, mutta katsotaan mikä se on täällä sitten. Joo. Joo, PS Kemi. Joukkue ei ole pelannut valitulla kaudella, niin tämä on Veikkausliiga, joo. Ai, no joo. Joo, tämä meni taas Veikkausliigan sivuun. Kyllä on huonot nämä tuolla. Joo. Kyllä tämä tiedon hakeminen on kyllä ihan perseistä. Kaikkea turhaa paskaa tulee. No sitten löytyi Kepsi, Kemin palloseura. Se on perustettu kyllä jo 32. Kausi kortin saatossa tilattaa. Ei meillä siihen ehkä lähetä nyt. Edustusjoukkue. Pyörittää. Mutta joo, Kemissä on kyllä jalkapalloseuroja ollut enemmän kuin lääkärimäärä. Veikka sanoi, että 40 olympialaisinen appiukko valittu jalkapallon maajoukkueensa ja ne jäi pitämättä. Valitteli vanhempana kipeä jalkaan, kun oli potkittu ja sanoi, että ei olisi pelannut, jos tiesi. Niin, kyllähän tuo jalkapallo on semmoinen, mikä käy kyllä jalkoihin, että monet vanhat jalkapalloilijat on vääräsäärisiä. Ja siinä voi vaikuttaa se, että se ravinto ei oikein optimaalista ollut, että pelattu vähän enemmän kuin
sielu sietää niin sanotusti. Niin paljon seuroja 78-luvun jalkapallossa. Joo, niinhän siellä oli näköjään. Joo, mä katoin, että aika monen, se on periaatteessa hyvä sitten, että ne on keskenään saanut potkia paljon, että omalla tavallaan. Mutta joo, no nythän olisi paremmat eväät, kun nämä kevät ja kesät on pitentynyt siellä Kemissäkin, niin paremmat edellytykset jalkapalloilijalle. Ja mähän olen aikoina siis seurannut paljon Kontulan urheilijoiden pelejä ja Finnairin palloilijat pelas pallokentällä aikoinaan. Fimpa ja Fimpaakaan ei ole, tuliko siitä Fimpasta se HIFKI, niinhän se taisi olla. Mutta Finnairin palloilijoiden pelejä kävin kattoon ja sitten Kontulan. Ja näistä jäi mieleen pallokentällä, kun oli Fimpan pelit, niin täällä oli yksi kannattaja, mikä huusi niin lujaa, että se kuului sinne ylös asti sinne puukatsomoon toi huuto. Ja se oli siis ennen sitä aikaa, kun sen jälkeen tuli vasta ne tekonurmet ja ne, mutta Finnairin pallo. Ja sitten Kontula oli siinä mielessä hyvä, kun siellä oli peli viikonloppuna ja siellä oli yllätys, makkaraa sai ostaa, niin se oli aina semmoinen rutiini, että mä ajoin siihen Kontulan kentälle ja sitten katoin peliä ja ekan puolien jälkeen ostin makkaraa ja siinä tauolla söin sitä. Et se oli iso rutiini kyllä. Kontulassa oli silloin se yksi heittäjä, mikä teki sen volttiheiton ja se oli kyllä hauska. Että ei se kai sääntöjen vastainen ole sekään, mutta se oli kyllä hienoa viihdettä. Kontula oli viihdyttävä joukkue. Vaikka se aina puuttui se, kun päästiin johtoon, niin sitten sulettiin lopussa monestikin. Ei nyt aina. Valmennus jalkapallo on muutenkin repivä laji jaloille. Morjesta vaan Liditti. Katsoitko viimeisimmän ajeluvideon, kun mentiin tuosta Kurun kautta Vaskit kulmaa? Tänään tulee sitten tämän lähetyksen jälkeen iltapäivällä. Mä laitan ton Alavuuden keskustan kautta Tuurin kyläkaupalle videon. Et muistakaa kommentoida noita ajeluvideoita myöskin. Arikosat juhannuksena Kemissä pelaajat lähes lumettomalla soralla. niin, juhannuksena lumettomalla soralla. Mutta tänä vuonna voi olla eri tilanne, että mutta eihän tämä ikuista ole. Eihän tämä ikuista ole. Nythän ei ole sillä tavalla hirveästi noista tulvista ollut puhetta. Ilmeisesti ne kevättulvat oli aika mielot. Nythän on puhuttu paljon, että pohjavesi on alhaalla ja muuta. Ja voihan se pitää paikkaansa, kun ajattelee, että ei ole semmoista puhetta ollut kevättulvissa, mitä aikaisempina vuosina. Eikä niitä nyt enää tulekaan. Eihän sitä lunta oikein missään ole. Jossain Kilpisjärvellä voi vielä olla, mutta ei sitä nyt oikeastaan muuten ole. Mutta tähän olisi hyvä semmoinen kunnon takatalvi nyt 15 senttiä lunta, niin siinä olisi taas, saisi pyöritellä päätä, että mitäs nyt tapahtuu. Meinaako Pete katsoa tänään Peter Parkkosen ja Linda Lampeenuksen esityksen tuossa semifinaalissa? Kyllä mä ainakin katson sen. Ai sä et ole ehtinyt katsoa ajeluvideoa vielä, olet lähinnä kuuntelijana, okei. Okay. Pete ei meinaa katsoa. Joo, mun mielestä on tämän illan parasta viihdettä. Huomennahan sitten toi Tappara ja KK-peli. Toki
Sitä käy, mä en tiedä tuleeko se televisio, että jos tulee, niin mä katson sen, en muuten kyllä katso. Mutta jotain, toi voi muuten tulla telkkarista toi, niin katsotaanpa, onko se Iltapulusta. TV-ohjelmat tänään, mutta pidetään seuraavalle päivälle. Huomenna keskiviikkona. Ainakaan tässä äkkivilkaisulla ei näy, että olisi telkkarista. Mutta en tiedä, miten nämä Iltapulun nämä ohjelmatiedot sitten päivittyy. Tämänkin voisi muuten laittaa tuonne suosikkeihin. Tästähän joskus voi olla iloa tästäkin. Mä laitan muuten tuohon linkin, jos ette tiedätte, että jotkut varmaan tietää, niin tuosta voi katsoa televisio-ohjelmia. Siinä on aika kattavasti nuo telkkariohjelmat kyllä. Iltapulu. Ai Pete sanoi, että Hard Rock Halleluja tuli katsottua, nehän voittikin viisut, en muuten seuraa. Niin kuin ne oli pohjoisesta, sekö se on? Pete Parkkonenhan mistä se muuten oli taas? Mä oon unohtanut sen. Jostain Keski-Suomesta se oli. Veikka Vesan mielestä kyllä maailman meno, mitä silti jotkut Euroviisut kiinnostaa. Sen myötä toki sodan aikana pidettiin nurkkatanssejakin. No mitä sä Pekka Vesala just ajattelet näin, että siis sehän on eri asia. Eli jos me joka päivä vaan tätä sotaa mietittäisiin, niin kyllä elämä olisi aika tympeät ja sylkkää. Eli että onhan se hyvä, että on niin muuta viihdettä. Ihmisen päähän hajoisi, jos me joka päivä mietittäisiin sotaa, mille me ei mitään voi. Tavallinen ihminen ei sille kyllä mitään voi. Että päättäjät päättää ja ne tekee, niin. Se murehtiminen koko ajan, se on ihmisen yksi parhaita puolia, että se pystyy myöskin iloitsemaan ja saa ajatuksensa muualle. Eli ei se muuta tilannetta, jos me Euroviisut hylätään, että nyt on sota, niin no mitä sitten? Ei se mene sillä tavalla. Ja tosiaan, kuten sä sanoit, että on niitä nurkkatansseja ollut, ja joo, joskus on ollut tanssikielto, ja sitten on käyty salaa tanssimassa jossain ladossa, että kyllä ihmisellä on semmoinen tietty halu ja tahto tuommoisiin viihteeseen myöskin. Viihde on osa entisajankin maailmaa, ja olihan meillä aikoinaan tuolla Kreikassa ja tuolla niin oli näitä viihdekeskuksia, missä oli gladiaattori ja kaiken näköistä muutakin. Eli siellä oli niitä sirkushuveja. Olympialaisetkin on lähtenyt siitä sirkushuveen kansalle, kun oli köyhää, ei ollut ruokaa ja oli sotaa, niin keksittiin sitten sirkushuveja kansalle. Ja aikoinaan jopa kuninkaallisella oli hovinarri, mikä teki niistä pilkkaa, eli ajatukset meni muualle kuin siihen kansalaisten ryöstämiseen niin sanotusti. Eli kyllä ihminen on semmoinen, että se vaatii sitä viihdettä myöskin. Eli jo antiikin aikana oli isoja viihdeteattereita ja muita. Se on yksi puoli, tuossa tulee Pekka mieleen, että kun aikoinaan oli tämä
no mulle tulee tietysti mieleen Sodoma ja Gomorra, mikä sitten oli rangaistus ihmiselle, kun se oli liian hauras ja viihdettä halus, niin Sodoma ja Gomorra, tulvat ja maanjäristykset oli siinä tietysti. Heti oli niin kuin, että jos liikaa on iloa ja huvia, niin tulee joku katastrofi. Ja mä katson nyt noin päivämäärää. Niin, eli tässä on esimerkiksi tämä, kun Pompeian kaupunki tuhoutui tulivuoressa, ja se tapahtui 79 vuotta jälkeen ajanlaskun. Haudaten Pompeian kaupungin sen asukkaat paksun tuhkakerroksen alle. Ja tuossa Pompeiassahan oli semmoinen juttu, että siellä oli paljon kaikenlaisia kylpylöitä, viihdepaikkoja ja myöskin irstasta menoa. Jos mä löydän niin senkin on uskovaiset sanoivat, että se oli rangaistus synneistä, kun No mä luen täältä. Ennen vuoden 1979 ajanlaskun alkua tuhoaan Pompeja oli kukostava noin 12 000-20 000 asukkaan roomalainen kauppakaupunki Napolinlahden rannalla. Se tunnettiin rikkaana, värikkäänä, erottisena kaupunkia, jossa oli vilkas kaupankäynti, lukuisia huviloita, kylpylöitä, teattereita ja bordelleja. Tässä keskeisiä piirteitä Pompejasta ennen Vesumyksen purkausta. Kukoistava kaupunki. Kaupunki oli suosittu lomaviettopaikka, jossa oli kauppoja, leipomoita ja kahviloita. Pompeja sijaitsi hedelmällisen alueella ja oli kehittynyt oskien asutuksesta roomalaisten kaupungiksi 2000-100 ennen ajanlaskun alkuun. Eli sehän ei monta vuotta kerinyt olemaan loppupeleissä, parisataa vuotta. Vain 17 vuotta ennen tuhoa kaupunki kärsi pahoin maanjäristyksestä ja monia rakennuksia korjattiin vielä, kun tulivuoren purkaus iski. Kaupungissa oli ainakin 20 bordellia ja elämäntyyli oli avoimen nautinnollista. Vaikka Vesuvius olemassa, niin asukkaat ei osannut varautua siihen. Eli 20 bordellia, 20 000 asukasta, niin se on bordelli jokaista 1000 asukasta kohden. Niin onhan se ollut vähän semmoinen kaupunki kyllä, joo. Niin monet uskovaisethan sanoivat, että se oli Jumalan isku siinä ja aikaisemmin oli tämä, kun siellä oli se maanjäristys jo teki tuhoja. Se oli varoitusmerkki Jumalalta ja sitten kun ei uskottu, niin tilanne jatkuu. Se on vähän niin kuin sama kuin tuo Sodoma ja Gomorra. Katsotaan se vielä. Niin tässä on just, että asukkaiden pahuus, irstaus johti Jumalan rangaistukseen. Ja milloinhan toi nyt tapahtunut? Synnit, ylpeyden, välinpitämättömyyden, huoleton, iljettävät synnit. Ja tuhon kuvaus, Jumala antoi sataa taivaasta tulta ja tuvikiveä tuhaten kaupungin, niiden asukkaat ja kaiken kasvillisuuden. Okei. Mutta milloinhan toi tarina tunnetaan Lootin vaimosta, joka muuttui suolapatsaksi katsottuaan taakseen tuon aikana. Eli onko se sitten peittynyt tuhkaan tuo Lootin vaimo? Sanomaanko tuho tapahtui? 1650 ennen ajanlaskua alkua, eli 3600-3700 vuotta sitten.
Joo, eli tieteellisesti meteoriitin tuhoamaksi, mutta uskonnollisesti tietysti Jumalan kosto. Eli kyllähän Pekka näitä tarinoita on, että ei saisi ihminen viihdettä järjestää eikä mitään. Et onhan tämä nykymaailmakin semmoinen kyllä, että tämä on aika huonossa jamassa, että saa nähdä tuleeko se tulikivi sitten meidät tuhoamaan. Voihan se olla mahdollista. Joo. Mutta joo, tässä oli tämä aamuhöpinä tänään. Vähän reilu tunnin tässä oli ja kiitos kaikille osallisuudesta lähetykseen. Ja mä lähden tästä nyt kahvin keittoon ja heräilen päivään. Kello on tasan 9, eli se on jo 3. kahvi tänään, mutta kai se nyt kestää. Mutta sitten mä lähden nautiskelemaan tästä sadeilmasta. Mä tykkään kyllä omalla tavalla tällä hetkellä tästä sateesta, mutta se vähän siitepölyä ainakin rajoittaa. Mutta joo, kiitos kaikille. Iltapäivällä tosiaan, mä laitan varmaan 3 aikaa tuon ajeluvideon, niin 6 tunnin kuluttua. Niin siinä on sitten ihmettelemistä, joka haluaa katsoa Alavuuden kaupungin keskustaa ja sitten sieltä reittiä tuurille, niin video tulee 3 aikaa nähtäville. Eli kiitos kaikille ja mukavaa tiistaipäivän jatkoa. Palataan taas asiaan, kun näin tapahtuu.